No niin, morjesta morjesta. Pitkästä aikaa. Edellistä videosta kerkesi jo tovi kulua, mutta nyt sain mahdollisuuden kuvata tällaisen kartanokokonaisuuden. Olen täällä Sysmässä ja lähdetäänpä tutustumaan. Joo, tosiaan Sysmässä on ja kartano on tää Suurkylän kartano. Se on noin 700 neliötä. Ei ihan mikään pieni kokonaisuus. Mutta ennen kuin mennään itse kartanoa katsomaan, niin käydään vähän näitä ulkorakennuksia. Katsomassa, että mitä täältä löytyisi näytettävää. Sen verran pimeätä kyllä, että täytyy ottaa tuo lamppu käyttöön. Eli tälläkin puolella on ilmeisesti joskus asuttu. Täällä on pönttöuunia. Pönttöuuni ja pinkopahvit on ollut seinillä. Autotallina on ollut myöhäisemmässä vaiheessa sitten. Täällä on oikein rasvamonttukin. Ikkunat on kyllä komeet. Täällä sitten ollut kuivurin puoli mahdollisesti. Tuossa kävi kartano entinen omistaja kertomassa historiaa. Jonkun verran otin talteen, kirjoittelin lapulle, niin mä kerron sitten, kun mennään tuonne itse kartanoon sisälle. Muutamia historiatietoja.
Nämähän ne on monesti melkoisia aarreaittoja nämä. Voi löytyä vaikka ja mitä. Tässä on jotain verkkoja, olisiko noin jotain rapujuttuja ollut pyydyksiä noin. Mä viittin lähteä kävelemään tonne, kun ei ole tietoa, että miten se kestää. Kierretään vähän täältä kauempaa aikaa ja katsotaan tää ulkoa päin ensiksi ja mennään sit vasta sisälle. Justiinsa rupee satamaakin. Ei tullut tuota sateenvarjoa nyt mukaan, mutta pitää pyyhkäistä toi linssi sitten, kun mennään tonne sisälle. Kolme vuotta oli rakennustyöt kestänyt ja tää on rakennettu noin 1801 vuonna. Ja kattohan tässä on silloin alkujaan ollut mansardikatto, mutta se on muutettu sitten noin, missä se oli tuolla, 1867. Ja syytä tälle muutokselle ei ole niinku oikeastaan tiedossa, että minkä takia näin on tehty. Tässä on vissiin betoniportaat täällä. Vähän pusikoitunut. Minkälainen puutarha tässä on aikoinaan ollut? On varmasti ollut vaikka minkä näköistä istutusta ja omenapuuta. On se kyllä komea. Tästä täytyy tulla muutama valokuva ottaa sitten kun ollaan tää video tässä tehty.
Okei, mut käydään tää kattoo. Tää on alkuja ollut liha- ja vaateaitta. Mutta myöhäisemmässä vaiheessa tässä on myös ollut asunto sitten. Käydään kattoo miltä sisällä näyttää. Joo, eli tässä kohteessa on kunnostustyöt menossa ja sen takia täällä näyttää nyt tältä. Hirret on kyllä varsin komeessa kunnossa täältä sisäpuolelta vielä, että hyvän näköistä seinää. Paljastanut pinkopahvia muutaman tapettikerroksen alta. Ei kai tää puoli on ollut se vaateaitan puoli ja toi puoli tuolla on ollut sitten se liha-aitan puoli. Tässä on tämmöistä saumanarua näköjään. Tällä puolella nämä seinät käsitelty tällaisella, onko tämä nyt savea vai kalkkia? Parvi tehty jossain vaiheessa sitten. Entinen omistaja tuossa kertoi, että melkoinen pöly oli ollut, kun olivat purkaneet noin yläpohjaeristeet. Se oli ollut kuulemma kuivaa tavaraa. Se olisi täältähän nyt näkee vähän tätä rakennetta. Kerrostani. Se on mahtanut pikkusen pölytä. Sillä on muuten vanhaa sanomalehteäkin tuolla. Tässä on ollut joku piippu. Jossain vaiheessa ottanut vähän lämpöä nää hirret. Mutta onneksi ei ole pitemmälle päässyt sitten leviämään tuli. Siinä oli vanha sauna on ollut ja on siinä autotallikin päädyssä ollut.
Ja tää osa on myös silloin kun on katto muutettu siitä mansardikatosta pois, niin samalla on tehty tähän tää kuistiosa 1267. Kyllä, mutta nyt lähdetään sisälle ja sisälle katsomaan. Niin se jäi kertomatta vielä, että navetta ei valitettavasti enää ole. Että se on ollut niin huonossa kunnossa ja se on jouduttu sitten purkamaan. Tämmönen lasten auto. Tämä on menossa kuulemma entisöintiin ja se kunnostetaan. Onko siinä hiiret tai rotat jyrsineet vähän kulkuaukkoa itselle? Mites täällä portaako alla? Täällä on ollut sitten, täällä on varmaan ollut jotain ruokatarvikkeita ja tästä päästäisiin ylös, mutta ei mennä tätä kautta, että mennään toista kautta ylös ja tullaan tästä alas sitten, kun ollaan kierretty kaikki. Joo, tosta löytyi, piti vähän papereista katsella, mitä mä kirjoitin. Tää on tosiaan ollut konttorihuone aikoinaan. Ja konttorihuone, tässä on penkit kuulemma kiertänyt tässä. Ja toi ovi johtaa tonne salin puolelle. Mut se ei ollut. Tämä ovi ei ole varmaan kovin paljon käytössä ollut, että tosiaan kun katsotte tätä lattiakorkoja tuohon oveen, niin se ei pääse avautumaan. Mutta on kyllä komea ovi. Tässä on ollut keittiö tällä puolella, niin tämä on ollut siellä takana. Koolauksien takaa löytynyt sitten. Hyvä, että on noin hienossa kunnossa vielä. Siinä on haettu tartuntaa saviolki seokselle vai mitä kaikkea siinä on mahdettu sekaan laittaakaan sitten. On tehty tasotetta. Nähdäänkö me täällä, missä kaikkia tapettikerroksia. Nykyinen omistaja sanoi, että hän on kyllä dokumentoitunut nyt talteen, mutta meillä jäi katsomatta, että missä hänellä oli ne. Mutta kyllähän me tästä jotain kerroksia nähdään itsekin.
Nämä on melkoiset nämä listat ollut kyllä, tai edelleen on. Että... Siinä on pahvit vielä. Joo, tuon listan päälle. Niissä on varmasti melko duunia. Siellä on sepän tekemät naulat. Ei mitään ihan pientä listaa. Kyselin tossa, että eikä yhtään jännittäisi nähdä, että miltä tämä lattia näyttää sitten muovimaton alla, mutta kaikki aikanaan sitten. Varmasti ihan komea lankkulattia alla. Tässä on tämmönen vähän sininen, onko tämä sininen huone ollut sitten, kun... Tuolla onkin tuommoinen koriste vielä tuolla päällä. Katsoin, että miten on, onko ne on vanhoja tekstejä, mutta ne on vaan uusia tekstejä, että mikä on ollut missäkin, kun on purettu. Rupesin katsoa, onko tässä sama huonekorkeus, mutta on se kyllä aika lailla sama tässä eteisessäkin. Siellä on tota salin puoli. Tässä on ollut vessa ja tää on jotain jälkikäteen tehty tää. Siellä ei mitään semmoista näytettävää ole. Tässä näkee hyvin seinistä, että noi vanhan tulisijan, että minkä kokoinen se on ollut. Se on ollut melko massiivinen. Huoneita riittää kyllä.
Tää sali on kyllä upea. Kaikki ne yksityiskohtia. Täällä on varmasti ollut melkoisia pitoja ja varmasti kyllä monta tarinaa olisi kerrottavanakin näillä seinillä. Rupesin katsoa, että mitä nämä poikit tässä, mutta se on varmaan, onko se ollut vaan joku koolaus vai mikä noitten virkaa? Täällä on tämmöinen. Ei voi sanoa, että moderni, mutta tämmöinen uudempi keittiö ollut. Tässä on kaksi asuntoa ollut toisessa päässä tuolla, missä aloitettiin, niin siellä on ollut toinen. Lähdetään katsoa ylös. Siellä on se upein tila, ainakin omasta mielestä. Enkä tarkoita tätä tilaa vielä, mutta komea tilaa tästäkin varmasti tulee, että sieltä on paljastunut tota upeat hirret. Tämä on se tila. Vau. Tässä muuten näkee se entisen kato. Mansardikaton rakenne, miten se on mennyt tuossa.
tuo hirsi, mikä täältä puolella. Se ylettyi ihan tuonne toiselle puolelle. Tätä rupasin katsoa. Oksan kohdatkin on jätetty. Ja on muuten ihan pitkä, pitkä puu ollut. Mutta niin on myöskin nämä, en tiedä millä nimellä näitä kutsutaankohan, näilläkin joku oma nimensä, mutta melkoiset, melkoiset tukit on kyllä. Kiva sävy näissä seinissä. Katsotaan löytyykö mitään lehden palasia tai jotain, missä näkyisi jotain vuosilukuja. Sitten vanhoja tapettirullia. Ja mikä tämä on? Tämä on aika painava. Katon vähän noita muistilappuja, että olisi mulla jotain mainittavaa tässä vielä. Niin, monestihan näistä vanhoista rakennuksista voi löytyä kaiken näköistä, kun tyhjennetään yläpohjaa tai jotain. Niin sen toi edellinen omistaja ties kertoo, että pistin on löytynyt yhden puretun tulisijan takaa. Se oli sinne väliin päässyt tipahtamaan jossain vaiheessa. Mutta sitä ei tiedä, että mitä sitten edellisillä omistajilla ja on löytynyt sitten. Että ajan saatossahan ne sitten tuppaa aina löytymään. Niin joo, tuolla jäi tuolla. Olisi pitänyt näyttää, käydään tuo salissa vielä. Siellä oli semmoinen 55-luvun viiva, mikähän liian, koska se oli joku 60, niin muumitapettia löytynyt. Käydään se katsoa sitten, kun ollaan vielä tää ylä vintin puoli käyty loppuun. Niin. Tossa olisi kyllä tikapuut tonne ylös. Olisikohan ne olisi... Miten tukevat? Mä ihan ylös asti kiipeen, niin sitten ei tipu niin korkealta, jos sattuu rysähtää.
mikäs täällä on seinällä? En tiedä, onko tää nyt vanha raha vai mikä tää? Kertokaapa joku kommenteissa, että mikä se on. En mä tiedä, onks nää rahoja vai mitä nää on. Ketkorona. Ai niin, tuolta huoneesta jäi. Mennäs vielä käymään. Siellä oli jotain. Tai tekstiä tossa seinällä, niin käydään katsoa. Se oli aika hienon näköistä kirjoitusta. Kyllä saa selvää siitä, että mitä siinä luki. Joo, tuolta me tultiin, vasen käytiin ja oikea laita. Sitten käydään katsoa täällä. Jotain aukkoja näihin on tehty, että onko ne ollut ikinä käytössä, niin sitä ei tiedä. Melkoinen naulakkorivi. Tässä kulmassakin näkee hyvin nyt vanhan katon linjan, miten se on kulkenut. Tälle puolelle ei taida olla. Sille puolelle ei tikkaat. Täällä on joku mummo aikoinaan asustellut kuulemma. Kantovesi on ollut tänne ylös. Tää on ollut lämmin puoli, tää on tää pönttöuuni, mutta tässä on sitten kylmä tää välitila. Siellä on vanha videotykki. AEG. Siellä on tyyppikilpi, mutta ei ole tuota vuosilukua. Jännät sävyt.
Täällä on näissä lovissa muuten. Nyt on tainnut vielä näyttää, niin aika jännät nää. Kiinnittimet. Joo, täällä oli tää muumitapetti. Siellä on hattivatit. Olisiko siinä pikkumyy? Semmonen. Mä taidan ruveta lopettelemaan tätä videoa tähän ja käyn sitten vielä valokuvakierroksen tekemässä. Mä laitan tota videoa siihen alkuun tekstiosioihin, niin vähän tietoja tästä, mitä mä löydän tuolta netistä ja kyselen omistajalta lisää. Sieltä löytyy tietoja. Ei muuta kuin nähdään taas seuraavassa videossa. Se on morjesta.